Me tiedettiin, että meillä on tarpeeksi osaamista siitä asiasta. Mutta ei kai se muuten vähän niin kuin suurena hullu molemmat nähnyt maailmalla, että mitä voi tehdä, niin siitä sen näkee, että tavallisia ihmisiä ne sielläkin on. Ja ihmeitä ne saa aikaiseksi, niin miksei mekin. Mä olin aina ollut innostunut näistä 3D-tulostamista. Ja se tuntui ihan taianomaiselta, että laitteesta voi saada ulos jotain esineitä ihan oikeasti. Ja 2009 me ostin ensimmäisen tulostimen kotiin ja mä olin tosi innoissaan. Tietysti vaimolle piti tehdä koroja ja tyttärelle piti tehdä leikkikaloja ja kaikkea tämmöisiä. Ja sitten osoittautui, että ei ollut mitään ohjelmia tietokoneella, millä pystyi tekemään. Ne oli kaikki tosi vaikeakäyttöisiä. Sitten me päätettiin perustaa firma ratkaisuessa, että semmoiset kaikki ihmiset, ei vaan insinöörit, pystyisi tekemään itsellensä jotain hienoja esineitä. Helposti tekijänä uppoutuu vaan siihen tekemiseen, eikä välttämättä katso sitä taivaalle tuu matkaa katsoa vaan sitä, että mitä on vielä, miten paljon matkaa on jäljellä versus se, että miten paljon päästään eteenpäin. Kai meillä aina on mielessä se, että tässä on vielä 10 vuotta työtä edessä, eikä muisteta sitä, että me ollaan tehty siitä jo 2. Joskus pitää muistuttaa itseänsä siitä, että on asioita mennyt hyvinkin, kun sitä aina vaan miettii, että mitä kaikkea vielä pitäisi saada aikaiseksi ja tehdä. Me tiedettiin, että tämä ei pysty olemaan mikään semmoinen pikkuyritys. Me täytyy joko lähteä ihan täysillä tekemään sitä tai sitten olla tekemättä. Se kun näki tuhansia ja tuhansia ihmisiä, jotka tulee käyttää meidän tekemää asiaa ja lähtee sieltä tosi innoissaan ja onnellisena kotiin, niin se teki kyllä semmoisen tosi voimakkaan vaikutuksen. Se vaan näkee, että ihmiset on iloisia, kun ne käyttää. Ja kun ne näkee kasvotusta ja ne kiittää ja ottaa kädestä kiinni. Tinkercad on netissä toimiva 3D-ohjelma, missä jokainen voi kotisohvalta tehdä 3D-tulosteita ja tilata esimerkiksi silmälasit itselle.